No niin. Hei vaan. Pitkän ja hartaan odotuksen jälkeen elämän eväät hieman tuunattuna, siis uudistettuna, jälleen startannut. Ja oli se upiaa, kun THL on luvan halatakin ovella. Eikö ole totta? Ole tervetullut tilaisuuteemme niin täällä paikan päällä kuin myöhemmin siellä YouTubenkin äärellä, ystävä, joka katsot sitten meidän tilaisuuttamme. Minä olen pastori Tommi Suonpää ja kipparoin tätä tilaisuutta. Musiikissa meillä on tänään Soile ja Kari Salminen. Illan puheen meille pitää rakas vaimoni Annukka Suonpää. Ja illan päätteeksi me tarjoamme sitten kahvit ja halukkaille ruokakassit. Anotaan siunausta tähän tilaisuutemme kärkeen. Rakas taivaallinen Isä, me kiitämme, että jälleen saadaan kokoontua yhdessä ja saadaan oikein halatakin. Ja kiitos siitä, Herra, mitä sinä tähän iltaan olet varannut. Anna tämän illan olla siunattu ilta. Sellainen ilta, jossa voidaan aistia, että Jeesus Kristus on täällä pyhän henkensä kautta. Kiitos Jeesus, mitä sinä haluat puhua ja vaikuttaa, mitä haluat tehdä tänä iltana. Me kiitämme kaikesta siitä rikkaudesta ja hyvästä, mitä tulemme saamaan sinulta, suurelta, kaikkialla läsnä olevalta, kaikki tietävältä, iankaikkiselta Jumalalta. Halleluja. Ennen kuin päästän Soile ja Karja tänne laulamaan, minulla on huippu-uutisia meille kaikille. Aivan huippu-uutisia. Ja luen ne huippu-uutiset täältä Johanneksen evankeliumista ensimmäisestä luvusta jakeesta 12. Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi oikeuden tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimeensä. Tämän parempaa uutista et voi mistään löytää etkä saada tänä päivänä. Mulla on ihan varmasti paras uutinen, mitä voi kukaan teille tänään kertoa. Kaikille, ei siis joka toiselle. Eikö se ole ihana uutinen? Kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi oikeuden. Ja vanhempi käännös sanoo, kirkkoraamattu sanoo, myös voiman tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimeensä. Eikö ole huippu-uutiset? Tämän parempaa uutista todella ei missään ole. Ja me saadaan tulla Jumalan perhekuntaan, kun uskotaan Jeesukseen. En ole katunut omalla kohdallani sitä ratkaisua reilu parikymppisenä, kun olen antanut elämän Jeesukselle. Paras, mitä mun elämässä on tapahtunut, kun olen tullut tuntemaan Jeesuksen, Kristuksen henkilökohtaisesti. En voi kuin suositella meille kaikille tätä, että annetaan tämän parhaan uutisen muuttua meidän elämä. Elämäksi myös meidän ihan siellä henkilökohtaisessa elämässä. Nyt Soile ja Kari, saanko kolmen laulua pyytää teiltä tähän? Kaikkialla maailmalla tänään kärsii ihminen, siksi
vaivaan, viemme taivaan viestin suuren, iloisen, tuskaa maailmaan, pelkoon kuolemaan. Jeesus Kristus avun toi, synnit kantoi hän, antaa elämän. Vapahtaja kyllä auttaa voi, yötä vasten, itku lasten. Kuka meistä kuulee sen surun mustaan, lohdutustaan. Voiko tänään viedä ken tuskaa maailmaan, pelkoon kuolemaan? Jeesus Kristus avun toi, synnit kantoi hän, antaa elämän. Vapahtaja kyllä auttaa voi, maailmaan, pelkoon kuolemaan. Jeesus Kristus avun toi, synnit kantoi hän, antaa elämän. Vapahtaja kyllä auttaa voi, kyllä auttaa voi, kyllä auttaa voi. Vaikka kaiken mä saanut on, puuttuu jotain kuitenkin. Siihen kun vastausta hain, Jeesuksen kohdata sain. Män uudeksi sydämeni loi, ja sykkeen elämäni toi. Hän kaiken muuttanut. Kadonnut entinen on, vaik joskus kuljen yksinäin, hän on mun vierelläin. Sun sydämeni salakallion, joskus hiljaa rautaan, toivon ehkä joku ymmärtää. Vaan kohtaa kylmän maailmaan. Miksi sieluni tyhjyyteen usein katsoa saan? Sykki kaipaus innassain, kehä kuljen kovain. Siihen kun vastausta hain, Jeesuksen kohdata saan. Kaiken muuttanut on, kadonnut entinen on, vaik joskus kuljen yksinäin, hän on mun vierelläin.
rakastaa, voisi kurjaa maailmaa. Kuinka kukaan koskaan voisi uudistaa pimeyden maailmaa. Jumala voi aina rakastaa pimeää kurjaa maailmaa. Hengellään hän voi johdattaa joka päivä meitä. Kuinka kukaan koskaan voisi parantaa tämän synkän maailman? Kuinka kukaan millään voisi uudistaa kavaluuden maailman? Jumala voi yksin uudistaa, Jumala voi yksin parantaa, kädellään Herra johdattaa meitä valon teitä. Kuka suuren pahan karvoittaa, joka uhkaa maailmaa? Kuka meille valon voisi kirkastaa, joka tietä johdattaa? Jumala voi yksin karkottaa pahuuden tään, joka varjostaa. Jumala voi tiemme kirkastaa, hän on valon lähde. Yksin Jumala vain tätä kurjaa maailmaa. Mekin kaikki saamme rakastaa, hyvä Isä Jumala. Jumala voi meitä rakastaa, Jumala voi kaiken uudistaa, Jumala voi yksin parantaa kurjan maailmamme. Kiitos Soinille ja Karille koskettavista lauluista. Jumala yksin voi meitä rakastaa, uudistaa, parantaa. Hän on valon lähde. Hienoja lauluja, kiitos. Ja nyt Annukka, ole hyvä. Tule jakamaan, mitä sydämelläsi on. Tervehdys teille kaikille. Vau! Wow. Mä oon ihan äärettömän iloinen, teitä on täällä näin paljon. Melkein en pysy paikalla. Ihmettelitte varmaan, kun nostelin käsiäni äsken, mutta kun en malttanut olla, kun mulla on niin hyvä mieli. Te olette aivan ihania ja Jeesus on mahtava. Ja myös sinulle, joka katsot YouTuben kautta tätä myöhemmin, niin olet äärettömän tervetullut. Ja toivon, että voisit kokea olevasi rakastettu. Emme voi halata sinua, niin kuin Tommin kanssa ovella halasimme ne, jotka tulivat tänne, mutta tällä etänä teen sen sinulle. Mua kiinnostaa aina sellainen, mikä tuottaa elämää. On rohkaisevaa kuulla elämän stooreja, joissa joku on päässyt kuoleman porteilta takaisin elämään, vapautunut jostakin riippuvuudesta ja saanut vapauden elämään. On aina yhtä mykistävää nähdä leskenlehden keväisin puhkeavan kukkaan, mitä kivikkoisimmalla pihalla ja niin edelleen. Haluan olla elämän ympäröimänä ja koen tällä hetkelläkin, että olen elämän ympäröimänä. Ei sillä ole niin väliä, mistä olet tullut tänään tähän ja mitä elämän historiasi sisältää, vaan sillä on väliä, mihin olet matkalla ja onko määränpää selvä. Mä tänään vastaan 4 kysymykseen. Ensimmäinen, ootko koskaan miettinyt, miksi elät maan päällä? 2. Voiko mielestäsi kukaan uskoa siihen, mitä ei näe?
3. Riittääkö, jos uskoo, että Jumala on olemassa? 4. Mitkä ovat ensiaskeleet uskoontulon jälkeen? Ilosanoma Jeesuksesta, eli tämä evankeliumi, kuten Raamattu kertoo, ei ole luonteeltaan tuomiota, vaan pelastumista tuomiosta. Se ei kavenna elämää, vaan rikastuttaa sitä. Saarnaajan kirjassa täällä Raamatussa, jota rakastan, 3:11. Kaiken hän, eli Jumala, on tehnyt kauniisti aikanaan. Myös ikuisuuden hän on pannut heidän sydämeensä. Syy, miksi sinä kuuntelet juuri nyt tätä puhetta, johtuu siitä, että Jumala on laittanut ikuisuuden sinun sydämeesi. 1. Oletko koskaan miettinyt, miksi elät maan päällä? Jokainen, uskoisin näin, miettii ajoittain kysymyksiä, mistä olen tullut, miksi olen täällä, minne olen matkalla. Jos tietää näihin kysymyksiin vastaukset, on löytänyt elämänsä tarkoituksen. Raamattu antaa näihin edellä mainitsemiini elämän peruskysymyksiin vastaukset. Jumala on luonut meidät, sinut ja minut, ja hänellä on suunnitelma elämäämme varten. Me olemme täällä elääksemme sen suunnitelman mukaan, jonka Jumala on meitä varten suunnitellut. Olemme matkalla kohti Jumalan valtakuntaa, jos olemme antaneet elämämme Jeesukselle ja saamme olla Jumalan kanssa ikuisesti. Siis et ole syntynyt sattumalta, vaikka joku väittäisi niin, vaan rakastava Jumala on suunnitellut sun elämäsi. Jumalan hyvän suunnitelman löydät lukemalla Raamattua. Minun syntymääni eivät äiti ja isä olleet suunnitelleet. Silti en ole syntynyt maan päälle sattumalta, vaan Jumalalla on minulle pikku tarkka suunnitelma, tarkoitus elämälleni. Ehkä sinä olet niin sanottu ei-toivottu lapsi jollekin, mutta et Jumalalle. Luoja taiteili sinut ja ihailee rakastaen tänään luomistyötään, eli sinua. Jos sulla on tänään sellainen tunne, että kukaan ei ihaile sinua, se on valhe. Jumala ihailee tänään sinua. Mikä on elämän tarkoitus? Tärkeintä täällä maan päällä on rakastaa Jumalaa yli kaiken. Markus 12.30. Rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikesta sydämestäsi ja kaikesta sielustasi ja kaikella ymmärrykselläsi ja kaikella voimallasi. Toiseksi tärkein seuraavassa jakeessa. Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Ei ole näitä suurempaa käskyä. Tiedän, että ei ole aina helppoa. On itsekin niin rikottu lapsena, että mun oli vaikea rakastaa itseäni. Saatika lähimmäistäni. Mutta Jumala voi korjata sinut niin kuin hän on korjannut minut. Viisas mies sanoi, et voi tahtoa toiselle hyvää ennen kuin sallit hyvää itsellesi. Kun opit rakastamaan itseäsi, rakkaus valuu lävitsesi toisiin. Sinussa aletaan rakastaa. Mä puhun kokemuksesta. Sinä olet luonut, yksi semmoinen kirkkoisä Augustinus sanoi näin, sinä olet luonut meidät yhteyteesi, meidän sydämemme on levoton, kunnes se löytää levon sinussa. Mulla on vastaus sun levottomaan sydämeesi, se on Jeesus. Ihmisen elämän lopullinen päämäärä on saavuttaa ikuinen elämä Jumalan luona. Mä koen, että mä saan olla etuoikeutettu, kun mä saan elää tänään merkityksellistä elämää. Mitä mä tällä tarkoitan? Joka päivä saan rukouksin olla vaikuttamassa rauhaa sinne, missä on sotaa. Missä saan viikoittain tavata
kymmeniä ihmisiä, jotka eivät tunne Jeesusta Herranaan ja vapahtajanaan, ja saan kertoa heille Jeesuksesta, niin kuin nytkin. Saan olla kulkemassa niiden rinnalla kuunnellen, joilla on tosi traagisia elämän tilanteita ja kipua elämässään mun työssäni. Elämä Jeesuksen kanssa ei ole todellakaan aina helppoa, mutta se on merkityksellistä. Kaiken merkityksellisempiä hetkiä mun elämässä on, kun saan olla synnyttämässä Jeesuksen kanssa uutta elämää. No mitä kummaa mä tällä tarkoitan, saatat ihmetellä. Saan kertoa jollekin Jeesuksesta ja kenties, jos tämä ihminen haluaa ottaa Jeesuksen vastaan, niin saan rukoilla hänen kanssaan. Silloin tämä henkilö tulee uskoon Jeesuksen luokse ja alkaa matka kohti taivasta. Elätkö sinä merkityksellistä elämää? Kakkonen, voiko mielestäsi kukaan uskoa siihen, mitä ei näe? Luin aluksi Raamatusta, että Jumala on laittanut meidän sydämiimme iankaikkisuuskaipuun. Kaikilla ihmisillä kaikissa kulttuureissa on ollut tarve ja taipumus uskoa johonkin suureen ja yliluonnolliseen. Uskominen on ihmisen perustarve. Se on luonnollinen ja myönteinen asia. Jokaisella on kyky uskoa. Emme näe tuulta, mutta uskomme siihen. Emme näe sähköä, mutta uskomme siihen ja niin edelleen. Tämä meidän länsimainen kulttuuri korostaa tietoa eikä uskoa. Asioita pyritään selittämään tieteellisesti ja todistettavasti. Hebrealaiskirja 11.1 täällä sanoo, usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan, varmuus siitä, mikä ei näy. Raamattu edellyttää myös toimimista uskon mukaisesti. Uskominen on siis tie pelastukseen. Johanneksen evankeliumi 3. luku jae 16 täällä sanoo, sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainut syntyisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan saisi iankaikkisen elämän. Usko perustuu Raamatun antamaan tietoon, ei näkemiseen. Usko ei ole vain tietoa. Se on asiaan vastaamista myönteisellä tavalla. Meidän tulisi uskoa yhtä vilpittömästi kuin lapsi. On tärkeää tietää, keneen uskoo. Uskon kohde on Jeesus. Hänen kauttaan uskomme Jumalaan. Jos uskoo Jeesukseen, toivottaa silloin hänet tervetulleeksi omaan elämäänsä. Apostolien teot 10 ja 43. Jokainen, joka uskoo häneen, eli Jeesukseen, saa synnit anteeksi hänen nimensä kautta. Mikä erottaa meidät Jeesuksesta? Synti. Ja siksi meidän tulee tunnustaa syntimme ja hylätä syntielämä. Kuten sanalaskut 28.13 sanoo, joka rikkomuksensa salaa, se ei menesty. Mutta jokainen tunnustaa ja hylkää, saa armon. Jos haluat menestyä, älä valehtele, älä peittele syntejäs. Kaikki me ollaan syntisiä, yhtä lailla. Mutta tunnustetaan, annetaan Jeesuksen puhdistaa, Jeesuksen veren puhdistaa meidät niistä. 3. Riittääkö, jos uskoo, että Jumala on olemassa? Ei riitä, että uskoo pelkästään, että Jumala on olemassa. Pahat hengetkin uskovat. Jaakob 2, 19 ja 20 täällä sanoo, sinä uskot, että Jumala on yksi. Siinä teet oikein. Riivaa jatkin uskovat sen ja vapisevat. Tahdotko tietää, sinä turhanpäiväinen ihminen, että usko ilman tekoja on hyödytön? No tämä oli aika kovaakin tekstiä, mutta uskovan ihmisen tunnistaa siitä, että hänellä on halu elää uskonsa mukaisesti. Halu toimia
sen mukaan, mitä ymmärtää Jumalan tahtovan, vajavaisesti, armollisesti itseä ja toisia kohtaan. Jumalakin on armollinen. Jumala näkee, onko sinulla halu. Itsekin kärsin 27 vuotta riippuvuudesta, olin uskossa, mutta Jumala näki, mulla oli halu. Ja Jumala piti mut silti uskossa ja tuli päivä, että mä sain vapauden. Meillä on täälläkin Jeesus Kristus, joka on vapahtaja. Doug Hammarskjöld on sanonut, älä punnitse jokaista askelta tielläsi, vaan kauas katsoen löytää perille. Jeesus kuoli ristillä, sovitti syntimme ja nousi kolmantena päivänä kuoleman voittajana ja elää tänäänkin, kuten Raamattu meille kertoo. Kun Jeesus oli noussut ylös kuolleista, mitä tapahtui kahdelle Marialle? Täällä Markuksen evankeliumi 15.4.7 sanotaan, Magdalan Maria ja Jooseksen äiti Maria näkivät, minne hänet pantiin. Nämä naiset ei voinut tehdä paljon. Jeesus oli siis kuollut ristillä just. He ei voinut puolustaa Jeesusta ennen sitä suuren neuvoston edessä vedoten Pilatukseen. He ei voinut vastustaa kansanjoukkoa, se oli liian suuri, tai kukistaa roomalaisia vartioita. Kuitenkin he tekivät, mitä pystyivät. He seisoivat siellä Jeesuksen ristin juurella, kun opetuslapset olivat paenneet. He seurasivat sinne ruumissaattuetta hautapaikalle ja hankki yrttivoiteita ruumiin voitelemista varten. Naiset saivat todistaa Jeesuksen ylösnousemusta ensimmäisenä. Miksi? Koska he käyttivät saamansa mahdollisuudet. Jumala siunasi heidän omistautuneisuutensa ja ahkeruutensa. Kun me annamme elämämme Jeesukselle, eli tulemme uskoon, meidän ei kannata murehtia siitä, mitä emme voi tai pysty tekemään. Sen sijaan voimme hyödyntää saamiamme mahdollisuuksia ja tehdä Jeesukselle sen, mitä voimme. Neljäs. Mitkä ovat ensiaskeleet uskoontulon jälkeen? Lue Raamattua. Jos et oikein ole hyvä lukija ja keskittymiskyky on huono, niin kännykkään voit ladata sovelluksen, että kuuntele Raamattua. Opettele henkilökohtaisesti tuntemaan, millainen Jeesus todella on ja mitä hän sanoo. Vasta sitä kautta, kun mä opin ymmärtämään tämän, minä olen oppinut rakastamaan itseäni. Ja voin sydämestäni sanoa, että se on Jumalan rakkautta. Mä ihan oikeasti rakastan tänään sinua. Se ei ole minusta, vaan se on Jumalan antamaa, Jumalan teko. Sitten rukoile, tutustu sitäkin kautta Jeesukseen. Etsi ystäviä, joiden kanssa voit jakaa löytösi. Se on tosi tärkeää. Hebrealaiskirjan 4:12 täällä sanoo, Jumalan sana on elävä ja voimallinen ja terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Ja toinen kohta, sananlaskut 30:5. Jokainen Jumalan sana on puhdasta kultaa. Wow. Sulla on mahdollisuus tänään omistaa kultaa, jos et tiennyt. Hän on niiden kilpi, jotka häneen turvaavat. Omassani ja toisten elämässä on havainnut, että Raamatun lukemisella on aivan erilainen vaikutus kuin muiden kirjojen lukemisella. Kysyin kerran Jumalalta, että miksi ihmeessä mä oon säilynyt uskossa näin kauan. Äsken jo mainitsin, että ei se mun uskon elämä niin täydellistä ollut, eikä ole nytkään. Niin kun ne omat heikkoudet tiesin, niin mä kysyin kerran Jumalta, miksi ihmeessä mä oon säilynyt uskossa, vaan nyt 49 vuotta täytin eilen, niin koko ikäni oikeastaan ollut uskossa. Niin mä ihan täällä sisällä kuulin semmoisen äänen ja uskon, että se on Jumalasta, kun mä hältä kysyin. Annukka, sen tähden, että sä oot lukenut säännöllisesti Raamattua. Siinä on valtava voima. Kun vauva syntyy, hän tarvii toisia ihmisiä. Kaikki tiedämme sen. Hän ei pärjää yksin. Se on aivan sama, kun tulemme uskoon. Tarvitsemme toisia uskovaisia.
Yksinäinen puu ei kauan pala, sanotaan, ja olen huomannut näiden vuosikymmenten aikana, että ihan sama pätee uskon kanssa ja uskoon tulon kanssa. Taivaallinen isä tahtoo, että hänen lapsensa löytävät itselleen hengellisen kodin. En todellakaan sano, että tämä olisi jotenkin ainoa oikea. Rukoile, mikä se sinun kotisi on. Siellä voi kasvaa ja vahvistua. Saatat kuulla ja oot kuullut varmasti monenlaisia mielipiteitä ja eri näkemyksiä seurakunnista, kasteesta ja muista kysymyksistä. Mutta älä unohda, että sinulla on aina mahdollisuus tutkia asioita itse Raamatusta. Jumala on luvannut johdattaa niitä, jotka pyytävät häneltä apua ja neuvoa. Mä olen nyt lukenut Raamatun 39 kertaa, enkä ole löytänyt kuin yhden kastemallin sieltä. Apostolien teot 2:41. Ne, jotka ottivat Pietarin sanat vastaan, kastettiin, ja uskovien joukkoon tuli sinä päivänä lisää noin 3000 henkeä. Vau! Mä odotan, että tännekin saataisiin sellaiset kastepippalot vielä. Tässä viitattiin ensimmäiseen kastejuhlaan silloin, kun seurakunta perustettiin Jerusalemiin. Ensin henkilökohtainen usko Jeesukseen, sitten kaste, jossa liitettiin seurakuntaan. Oma mummoni oli luterilainen ja hän tuli uskoon helluntailaisten tilaisuudessa aikanaan. Hän on nyt jo siellä taivaan kodissa. Hän päätti, että ei hän nyt kuuntele luterilaisia eikä helluntalaisia, vaan lukee itse Raamatusta, mitä Jeesus haluaa hänen tekevän kasteasian suhteen. Hänet oli vauvana siis kastettu. 2 vuotta mummu luki ees taas Raamattua. Hän on semmoinen hyvin nopea lukija, hän rakasti lukemista. Ja hän tuli siihen johtopäätökseen, että Raamatusta ei löydy kuin sellainen kastemalli, jossa on ensin henkilökohtainen usko ja sitten kaste. Ja niinpä mummo meni sitten kasteelle. Ja liittyy paikalliseen seurakuntaan siellä, missä hän silloin oli. Tänään olemme vastanneet, tai olen vastannut seuraaviin kysymyksiin. 1. Miksi elät maan päällä? Vastaus on, että elämän tarkoitus on rakastaa Jumalaa ja lähimmäisiä. 2. Voiko kukaan uskoa siihen, mitä ei näy? Vastaus on kyllä. Usko on lujaa luottamusta siihen, mikä ei näy, ja ojentautumista sen mukaan. 3. Riittääkö, että uskoo, että Jumala on olemassa? Vastaus on, että ei riitä. No miten sitten tulla uskoon, kun joku voi miettiä, että miksei tuo Annukka nyt kerro sitä. Raamatun mukaan uskomalla Jeesukseen tullaan Jumalan lapseksi. Voit ihan omin sanoin pyytää syntejäsi anteeksi ja Jeesusta sun elämäsi Herraksi. Tärkeintä on, että olet aito. Sanoilla ei ole niin merkitystä. 4. Mitkä ovat askeleet, ensiaskeleet uskoon tulon jälkeen? Lue Raamattua, rukoile, etsi uskovaisia ystäviä, mene kasteelle ja liity paikallisseurakuntaan. Jeremia 31:9 tässä rakastamassani kirjassa. Itkien he tulevat, ja minä johdatan heitä, kun he kulkevat rukoillen. Minä vien heidät vesivirroille. Tämän melkein 50 vuoden kokemuksella voin suositella elämää Jeesuksen kanssa. Raamatun mukaan me uskovaisetkin menemme taivaaseen moneen ahdistuksen kautta. Mitään siloiteltua elämää ei ole luvassa, mutta ainakin olen huomannut, että usko on tehnyt minusta onnellisen. Miksi? Koska Jeesuksessa on kaikki rauha, ilo, rakkaus, hyvyys. Aamen. Rukoillaan vielä tähän ja ajattelisin niin. Sinä, joka istut täällä ja sinä, joka YouTuben kautta katsot tätä hetkeä. Aloitan tämän rukoilemalla sellaisen rukouksen, johon sinä, joka haluat tänään tehdä sen päätöksen tässä hetkessä, antaa elämäsi Jeesukselle, voit mielessäsi yhtyä.
Ja mulla on sulla yksi vinkki. Se on tosi tärkeää, että sä kerrot sitten jollekin ihmiselle, kun sä oot tehnyt sen päätöksen. Usko ei ole koskaan henkilökohtainen asia. Se on ja se ei ole. Se vahvistaa, suun tunnustus pelastaa, Raamattu näin sanoo. Aloitetaan siitä ja mä haluan sitten siunata meidät kaikki vielä sen jälkeen. Rakas Jeesus, anna kaikki syntini anteeksi ja tule minun elämäni Herraksi. Aamen. Kiitos Jeesus siitä, että mä saan siunata jokaista, joka on tänään tässä salissa, rukoushuoneessa, Harjavalla helluntaiseurakunnan tilassa. Siunan sinuakin, joka katsot tätä YouTuben välityksellä jälkeen. Kiitos Jeesus, että sinä olet tänään täällä ja kaikki se hyvä, mitä sinussa on mahdollista. Kiitos Jeesus, että sinun parantava voimasi on tänään täällä. Kiitos Jeesus, että jonkun selkä säryt tänään jää, koska Jeesus, sinä parantaja olet tänään täällä. Kiitos Jeesus siitä, että sinä myös meidän sisäisiä lukkoja avaat, autat ja siunaat meitä. Sinä näet, jos meillä on ylivaikeita tilanteita, missä emme tiedä, mitä tulisi tehdä. Kiitos, että sinä olet neuvonantaja. Sinä tiedät meidän ihmissuhteemme, ehkä ne säröt ja ongelmatkin. Jeesus, me pyydetään, että mene sinä sinne lukkojenkin taakse. Me iloitaan, Jeesus, siitä, että sinun veri puhdistaa tänään meidät kaikesta synnistä, kaikesta saastasta, kaikesta siitä, mikä sitoo jotenkin meitä. Kiitos, Jeesus, että sinä rakkaudessasi haluat meille kaikille hyvää. Jeesuksen nimessä tätä pyydän. Aamen. Olkaa siunattuja. Aamen. Kiitos Annukalle ja kiitos Herralle, mitä saatiin elämän evääksi. Tämähän on elämän eväät ilta. Nyt Soile ja Kari, saanko pyytää teiltä kaksi laulua ja annetaan näiden laulujen jäädä elämää meidän sydämeemme. Monesti laulut, eikä totta, ne osuu ja ne uppoo. Soile ja Kari, olkaa hyvä. Kaksi laulua. Pelkään huomispäivää, kun mistään en varma olla voi. Vaikka kauas en näen, tiedän matkaani pään, ja suuntaani on luoja muuttumaton. Ja me uskomme tulevaisuuteen, sillä uskomme vapahtajaan. Jeesus rauhan tuo levottomuuteen, aina turvata voin Jumalaan. Rauha ei synny ihmisvoimiin, ei lopu väkivaltaisuus. Veli veljeään yö, rikkaat ravinnon syö, siksi toivomme on. Luoja muuttumaton, ja me uskomme tulevaisuuteen, sillä uskomme vapahtajaan. Jeesus rauhan tuo levottomuuteen, aina turvata voin Jumalaan. Jeesus on puolestamme kuollut, lahjaksi saimme elämään. Suuri uutinen tää, aikaa levittäjään. Meidät kutsunut on, luoja muuttumaton. Ja me uskomme tulevaisuuteen, sillä uskomme.
nousevan vastaajan. Jeesus rauhan tuo levottomuuteen, aina turvata voi Jumalan. Ja me uskomme tulevaisuuteen, sillä uskomme vapahtajaan. Kiitos Soilelle ja Karille koskettavista lauluista. Jääkö nämä elämään sydämeemme? Ja nyt me tässä pikkuhiljaa rupeamme pääsemään sitten illassamme siihen malliin, että kahvit kohta kolkuttelevat ja ruokakassit sitten sen jälkeen. Että hienoa, että tulit tänne tänään. Toki jos joku ystävä jäi nyt kaipaamaan, että sinun kanssa rukoillaan, niin siihen on vielä mahdollisuus. Me voidaan Annukan kanssa tässä olla myös keskustelemassa, rukoilemassa sitten kanssasi, että sitäkään ei sinun tarvitse niin kuin ajatella, että no voi, kun minä olisin halunnut vielä rukoilla jonkun kanssa. Eli siihenkin on vielä mahdollisuus. Mutta muuten me päätellään tässä nyt YouTube-yleisölle. Sanon siunauksen toivotukset myös sinne. Sinulle, joka katsot tätä myöhemmin,